Terve. Tämmöstä konetta pitäis kattu tuota. Mikäs se vika on tuossa? Nyt ratioon laitan. Sitten tullaan musiikkiin tullaan. Niin. Sitten tullaan musiikkiin, niin pitää laittaa kiinni. Niistä puhutaan Radio Suomen illassa. Mäpäs vielä nappuin. No niin. Tullaanko sitten musiikkiin tullaan tuohon? Niin. Tuommoinen häräke on. Musiikki tulloo tuohon, tulloo valituksi niitä sitten paljon. Tämmönen on. Tämmönen kun lähtee tämä irti tämä. Tämä lähtee irti tämä. Siellä on juovat ja... Tämä on halakin. Tämä pitää olla pinselit olla tästä. En jää. Tämmönen jousu tässä. Tuosta on halake, näkyykö se tää? Se on pimeä. Pimeä pitää olla helkkari. En tiedä näkyykö se mitään. Tämä on halake lähtenyt. Otettavasti tuosta lattamies. Tuo on lähtenyt tuosta keskeltä. Kehno treppäsormi kehno. Ennen kuin tämä vaikollisuus. Pinsit olla. Tää heikka, onko siellä ruuja enkala vielä? Eikö se leikka niin pitkät hengät sinne sitten? Tämmönen on lähtenyt irti. Emme ole missä. Tässä on hyvä tämä pakkosyöttö on tämä, kun tässä on laittu tämä. Sopi ohittua kellon tuosta niin. En tiedä, onko tämä mitään hyötyllistä hommaa. En tiedä mitään merkitystä tässä. Ei ole. Ei ole merkkiä. Tämä on lähtenyt irti tästä. Olisiko tämä pikaliimanakin? Tuo kreppäsormi. Tuohon se tulisi kiinni. Ei kestä. En ikinä ole liimoin luota ennen. Tämä on temmaistu tämä liian. Tuo on temmaistu liian. Tepsel temmaistu liian kovasti pois. Niin tuomasta on tuommoinen. Keskeltä on lähtenyt tuon.
Tuo tulisi tuohon. Semmoinen tappas. Mitä se nyt on liimu? Osan tuolla liimu. Tuota. Ramulaatikosta tuosta. Mikä oli? Sen pitäisi joku laittaa tuonne allekin vielä. Mistä Osson voivat repätä Osson näillä liimaloilla? Liimapurkki. Tää on tämmöstä askartellua. En tiedä näkyykö sitä mitään kun... Ja istumaton. Tuohon laitetaan. Tää liimaa. Tämmöisellä pinsistä. Tää tulee kestämään tälleen, mutta... Yhtä sinne meni ainakin. Ihan... Ei tule kestämään, mutta... Mielenkiinnon vuosi. Tätä on syönyt. Se pitäisi 2 minuuttia painoa tälle. Sormet liimattu kyllä ensin. Kun tää... Tuossa se on nyt. Meidän on ikinä luota näin liimalla. Tuonne, että laittaa pidempi ruuvitelo asia. Ohkainen rikka. Joo. Tämmönen tämä. Joo. Tämmönen tota. Palataan tuonne ponimmiin tuon keksin jotta, niin katsotaan. Totta, mitä tähän suopi sitten. Mielenkiinnon vuosi vaan tätä. Palattakseni. No niin, jatketaan nyt. Nyt tähän. Josta 10 minuuttia mennyt on. Aikkoa tätä, kenna kun tuu valo. Valo paistaa just pahimman. 10 minuuttia mennyt aikkoa, niin minä kävin häkemässä mökistä tuohon ruuviin. Laitan tuommoisen. Näkkeekö tällä nyt edes mitään? Panin keskelle ison ruuvun, vetäisin kiinni tuohon.
vähän isomman ruuun vetäisin. Sopii hyvin tuohon, nyt se pistoke sopii tuonne perille pohjaan menemään. Siinähän näkyy, mites on tämä vielä. Tää on hyvä, kun tuossa on tuo. Ei tarvitse kelloaikkoa muuttua, niin sopii laittua. Tuossa näkyy tuo. Ei tarvitse tuota muutella. Sitten pyörittää tuota rinkuloa tästä sitten. Tuosta pyöräyttää vaan tuohon ykköselle. Tämmöistä tuli tällä kertaa. Tää kestää tästä kiinni tässä keskellä. Tää kestää nyt kiinni tuossa. Ei pitäisi reppiä tätä, tää on vanhemmiten. Sitä mitkä vanha on, mutta kun se tepsystävä jätetään pois tuosta, niin se läks tuo mukaan, läks tuo alapuoleen. Pitäisi pitää sitten varovasti irti, pitäisi pitää sitten ja pitää kiinni tältä reunasta tälle. Joo. Tätä se vielä miten korjata tuota romuja pois tuosta. Kehveli on tullut. Yksi meisel tullut määrämpiä. Lähdetäänpä se tuodun. Joo, tässä nyt. Tää vaan laittaa tuo seinään tuohon nyt. Seinään laittaa tuo testata vielä. Testiä. Joo. Ei muuta. Tuossa ihan mielenkiintoista. Mielenkiinto heräsi tuohon. Soittaisin tuossa tehdä tuo homma. Pois tuota ensin. Palataan vaan nyt tässä tuossa. Uusien juttujen ääreen tuossa. Kun vaan tuota aihetta mitä tullut, niin nyt laitan tämän tähän vaan pyörimään tähän. Voi ottaa vaan pyörimään tähän tämän. Miettin vähän aikaa tuo sitten. Kyllä tuo raksuttahan tuo ainakin tuossa tuo kello. No, ei muuta. Ei muuta kuin pallaillaan. No niin, moikka.